nah, nigga. Guess who's back? Steve. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, nigga. AK, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm. What up? No, moi. Sä haluaisit tavata. Joo, sä osallistuit uuden musiikin kilpailuun. Joo, näin on. Niin, osallistu nää gettomamatkin. Me ajateltiin, että me oltais tulla vähän tanssia sun videon taustalle. Ja mä oisin aika hyvä pimp daddy. Okei, okay, sä et oo varmaan kuunnellu sitä biisiä. No ei. Voitais tup käymään, kato. Mulla on vähän tyyli vaihtunut. Ai joo. Silmissä lampeet, silmissä lumpeet. Laiturin nokkaan se käpertyy yksinään. Ja ikävässä itkee jo tässä. Mun tyyli on ehkä muuttunut vähän luomumpaan suuntaan. Bling bling on jäänyt vähän vähemmälle. On mulla silti kullitetut silmälasit. Kullitetut silmälasit. Mistä tää muutos lähti? No, mä vähän väsyin tohon R&B-tähden oravan pyörään ja päätin downshiftaa. Downshiftasit sieltä Bentleyn kyydistä enemmän fillarimeininkiä. Joo. Stig, onnea matkaa!